vittu 14 tankkia, voi morjes. Mä en enää leiki sun kanssa, saatana. Tää on hiekkalaatikolla, kun saatana pikkuvauvana, että vittu. Leitikin ollaan nyt on neppareilla, niin sit siihen tulee joku vitu asshole Europeas, millä on vittu semmonen, saatana, metrikokoinen rekka, millä se tulee leikkiin siihen hiekkalaatikolle. Eikä, nyt on saa vaan, eikä. Aika mielenkiintoinen, siis se VR, siis sehän on niin ainakin lentosivuihin, se on ihan järkyttävä hieno War Thunderissa. Niin, nimenomaan. Mitä vittu törmää sitten? Ja sitten... Siellä tulee noita veikerit. Kerätään, mennään. Mä oon kuollut kohta. Eito. Mene vittuun nyt siitä puskaan. Menkää vittuun siitä. Mitä tää ei aloittaa mulla, että Juvil Brown? No niin. 5 sekuntia. Vittu, täytyy teidän pitempään pystyä pitää hengitystä kuin 5 sekuntia. Vittu, kun normaali ihminenkin pystyy minuutin olemaan uppanut. Kunnon natsi sukeltaa 4 minuuttia ihan helposti. Aja nyt jo siinä. Pelastin sun henkes, Arts. Mä huomasin, että sä ammuit sinne mun oikealla puolella jonkun. Tää on pirun riski tää. Niin on, tuo mutta... Ylhäällä on. Tuo. Siellä sun edessä vai? Joo, se kattelee tän. Mä en näe sitä. Se kattelee ihan aivan käteen. Miksi mä en näe sitä? Onko se tohon, mihin tuli toi savu? Tai pöllähdys, ei. Joo, ei pystynyt ampumaan. Nyt löysi. Kritikaali. Cannon Bridge. Assisti. Kuoli. Pysy tällä mutkalla tässä. Joo, ymmärsin. Eteenpäin, herra Jumala vehje. Se on mun tykistö nyt toi. Mä kuolen omaan tykistöön. Et kuole. Nyt tulee nyt sitten sieltä varmasti. Joo, ei vielä näy. Ei näy vielä, kohta tullut. Joo. Pitäisikö mun mennä varmistamaan täältä? Sä voit mennä siihen ylemmäksi. No. Shit. Artsi, mikä tilanne, missä sun takana edessä, mitähän? Mun ja ton noitten lähtölipun välillä on ainakin joku. Jyrinää kuuluu. T26 ampu kylkeen tuolta A:n suunnalta. Mä näen sen. Horizontal drive, vertical cannon drive. Mut se on muuten kondikses. Jep. Ei kuole, ei tee mitään tolle yhdelle vehkeelle. Mä en edes yritä. Ei tehnyt yhtään mitään taas. Siellä on joku vitun ikin. Mitäs meillä on vastassa siellä? Se on ranskalainen. Ei sitä saanut edes päältä tuhottu. Täällä on muitakin vaunuja. Täällä kuuluu ääni. Tässä on sun takanas vaunu. Mun takana. Tässä oikealla? Mun ees. Siinä joo, PT-7. Hyvä. Muista ampua aina lipas tyhjäksi. Mulla on 4 nyt tässä lippaassa. Se nimittäin käy niin, että sä kuolet. Joo. Tää on ihana laite.
Voi Venäjä täällä on. Täällä oli M8 odottamassa. Oh shit. Oh shit. Mistä? Odota, kun mä näen tasaiselta takaa, sieltä sun vasemmalta tasaiselta. No nyt te... kannattais ladata vittu mulkku. Elikkä sieltä spawnilta. Joo, ei kuol. Se on hyvä paikka se, missä sä oot pesti. Mikä ampuu? Hyvä pers. Perse. Täällä on joku vetelee kylkeen tuolta. T26. Uja no. Persti päälle. Mulla on vähän töitä nyt. Voi vittu, tonne pääsi ylös taas yksi. Nyt mä kuolen. Vittu, kun mä en näe sitä yhtään, että missä se on. Sitä 26 vai? Pystyks sä Persti laittaa merkkiä karttaan? Tuolla. Mulla meni kanneri. Mä oon korjauksessa. Mä oon korjauksessa. Tuossa tulee. Jumalauta, mä sain sen vaikka mä oon korjauksessa. Joo. Ei kääntynyt tornit, ei mitkään, silti mä sain sen. Hyvä. Torni jumis kääntö jumissa. Mä kääntelin vaunua ja ammuskelin. Älä viin. Mahtava. Tulee tykistöä. Mä kuolen tänne. En mä tästä selviä enää mitenkään, mutta 7 killsia nuotettiin tässä. Joo, aika hyvin jo. Täältä tulee. Se on siinä sillalla. Tulee jo sillalla on yksi. Perstin taka vasemmalla oli yksi. Saiks sä se pois? Joo, sain. Mä tiedän. Joo. Lentokone varmaan tulee nyt mun kimppu. Shit. Ah! Se on Persi susta ja musta sen kolmio siihen sun etuoikealle. Mä pistän merkin ihan just. No voi vittu, sen saatanan mulkku sai mut tosta. Joo, oliks se sama? En mä tiedä. Oli jo sama kuin mikä mut tappo. No, mä olin jo niin hajalla kerta kaikkiaan, että... Siinä on artsi se pommari. Joo. Ois tullut tupla, mut en osaa. Sulla on perässä hävittäjä. Pitää taida pelastua tästä enää mitenkään. Ei. Ilmatorjunta osa. Aha, mä nyt se oli toi lentokone. Ei ollu. Voiko mä pääri? Jee. Sekin hyvä laulu. Työstä mun roppaa. Jee. Jaa. Mä tein taas ton, että otti lentokoneen, niin loppuu homma. I'm a genie in a bottle. You're gonna rob me, right, Will? Oh, voi vitun mulla. Ei vittu! Meidän joukkueessa on yksi, jonka nimi on Shice House.
Paskahuone. Paskahuusi. Onko se Scheißhausen? Ei, se on vaan Scheißhausen. Tuonne sun paikkaas, missä sä olit, niin siinä on menossa se nyt se saatanan asshole. Joku Lord of Steel. Se tappaa mut. Noin. Se on siinä sun etuvasemmalla. Se ei pysty liikkuu. Just siinä, hyvä. Se oli siinä se Lord of Bilbao. Scheißhaus. Onks Viljo mukana? On lentokone. Meillä on Viljo, Viljo, Viljo. Viljo, Viljo, Viljo. Mä tuskin maltan odottaa, kun se saa ne vaarat hogivirityksensä, että... No, tää on meidän pojo. Tää on vittu kaukana tää lentopiste. Mistä... Niin no, siis tää oli tosi ärsyttävä, kun se on tunnin jyristys sinne ja et näe yhtään ketään, kun se lähtee jostain 5 kilometristä. Siellä on 3 vihollislentokonetta. Mä en näe 2. Mä näen 3. No tosta se Peppa! Voi vittu, että kandipressoni ei riitä! Varmaan toi 2-tasoinen täytyy ekana ottaa pois. En mä tiedä. Luulen... Mihin se kääntyi pois, eli se hyökkää tonne? Joo, ja tuo se pomma ei oo tuo. Tankkien kimppuu. No sen sä voit jättää rauhaa. Sen mä sa... Se on toi sama, mä sain sen savua. Sen savua edelleen. Mihin se hävis? Mä etsin sitä koko ajan. Ei saa alas tota pommaria. Vasen. Ja että mä en osu tästä sentistä siihen, niinkö? Takana ylhäällä kartaa perää. Se osuu muuhun. Niin, mutta se on overshotti to. Nyt tulee edestä. Joo. Ei jumalauta, mä... Mä kerkiä perävää, tipu! Nosta se piippu nyt. Viru kuoli lähellä. No kato, kun noita saatana... osuvia, mitä mulla on... Mikä osu? Gladiator Mark 1. En nähnyt kyllä yhtään se toi. Niin siis... Omako tappu vai ei? En mä tiedä mihin sä niinku putosit. Joku sua ampu. Mä tiputin pommit itseltäni pois ja sit mä olisin päässyt ylös ylemmäks, mutta... Mä en tiedä olisinko mä kuollut omiin pommiin. Mitä se lentokone hävisi ilmaan? Okei. Okay. En tajua. No. Se on sitten nyt enää sitten... Persi susta kiinni. Pelkkä berberisiä. On se tyhmä, jos se tosta persi ylittää yrittää tulla. Oh. Siinä se vähän kuulostas. Kyllä se kuulostas, että siellä jyristää. Joo, mutta viittis viikko odottaa. Ei se tuu. Siinä se ei sen nähnyt sua, nyt se näki sut. Mikä mulla on nyt on perässä? Lentokone. Älä sitä välitä. Sitten oikealla edessä, ihan suoraan vaunun kello 12 siellä alhaalla oli. Nyt kello 10 siellä alhaalla. Kello 10. Sitten nämä siellä jostain kaukaa tulee. Ykkönen kaukana. No ja siellä toinen. Peruta pois. Perutan. Niin se on sun vaunun kello 10. Niin siellä on yksi. Okei, okay, mä lähden vittu. Niin.
kiertää sitä kautta, joo. Se voi tulla sua vastaan. No älä nyt pidä niitä kääntötaukoja kuukautta, vittu. Se voi en tulla... mä jaksa tämmöstä. Se voi tulla myös sua vastaan nyt siinä. Niin voi, mutta kun mulla olisi korjauksetkin kesken. Niin, niin. Mene sinne kivien taakse korjaa. Mä yritän mennä sinne. Just siihen. Siihen korjaa vaan. Tulee sua vastaan sit, jos tulee. Montako vuotta? 19 sekuntia. Paljonko niitä saatana vihollisia nyt vielä? Kaikki äänet on viholliselta sitten. En tiedä. 10 vihollista vielä. Niin ja omia on perästi ja kaksi, ei kun 3. Niin. Ääni kuuluu sitten sun oikealta ylhäältä. Niin kuuluu. Sehän teki aika härkäpäisen hyökkäyksen siellä. Joo. Onks se lii? Oh. Ai sä ammut vie! Kohta se on puudesta. No hyvä. Se kuoli jo! Storage empty. No. Sit sun täytyy löytää lataama. Mulla loppu taas ammukset. Sitten vaan omalle pisteelle tänne päälle. Varman päälle kato. Varsinkin sen takia, että katsotaan mikä siellä on tota... tiketti. Me ollaan johdossa tiketeissä. Niillä on 2300, sulla on, meillä on 2600, eli omalle pisteelle lataa. Älä uppoa. Se hukkuu nyt tonne johdopan. Ei, ei, ei hukku, ei puhu mitään. Voi helvetti. Mm. En mä sinne satanan omalle pisteelle pääse ikinä. Voit pääsenkö? Ei ole paljon vaihtoehtoja. Ei oo 10, on vihollisia jäljellä. Joko sä pääset sinne tai sä kuolet ja that's it. Just keep a low profile. Joo, mä viitis sitä nyt itteeni niinku tahallaan aina. Ei. Toivot sä pääset sinne. Me hävitään tää taistelu sen. Kyllä se näyttäis siltä, että se pääsee. En vienu aasta. Lentokone tulee takaa kello 7. Joo, mä en mä oo sille mitään. Joo, en, se, katsotaan, mihinkä se kohdistuu se runi. Kyllä se menee pois, meni poispäin. Hyvin tämmöinen. Juu. Siinä on hyvin omat etenee. Siinä sun vasemmalla puolella on omia niin 4. Vihollinen, huhuh, se on ammus. Juu, siinä on 4 omaa. Ihan, tää on niinku, mä oon niinku, mikä toi kalkkuna-ampuja. Tökishuutti homma. Mut mä oon vaan se kalkkuna. Missä oot se kalkkuna? Niin. No, älkää. Mä sitten piiloon. Mä menen kallion taakse tonne. Mä menen tohon. Tossa on mulla toinen potero, siihen mä menen. Menen nyt siihen. No niin, kiitos. Ja laataa. Reload. No niin. Yes, sir, I can boogie. You can boogie on down! The boogie on down. On sillä jumalauta 13 siellä taas. Sä oikein pyydät, että se tulee sun kimppuus.
Ei mukaan osu. Ei osu. Tuu tällä herrepyssyllä ja tulaa muskelat tonne. Voi jumala. Ei osu. Joo. Kun sä latasit? Mitä lataa enempää? Sit se on varmaan täys. Sit get to work, baby. Go to work. Leave that fucking plane alone and concentrate to the tanks. Hittiä tulee. Ei se kuule taas mitään. Keskity niin tankkeihin. Ei se nyt halua. Mä en nyt saatana näes noitten pensaitten takaa, mitä se räisi. No siinä sun yläpuolella on lentokone. Ihan lähelläkin, niin kannattaa sitä lähempää ampua. On sun kello on 12. Mä nyt koitan tän yhden saada. Kello 12 on siinä vieressä lentokone. Ei tän torni mihkän kään. Mulla CR42 tois pudottaa jonku. Joo. Se lähti sen persin toisen koneen perään. Älä nyt lopeta, kun kerran aloitit. Niin nyt ne tulis tosta läheltä. Niin tietenkin. Joo. Nyt se on tossa jopin järjessä. Raja saa aina alillakin. Jaahan, otetaan pari vaunua vielä, jos saatas. 15 täyttä. No voi vittu, kuka? Joo, justiin. Mitä mä nyt tohon sitten sanoisin? Pitäisikö sinne vielä mennä? Did I tell you not to concentrate to the planes? Siellä on. Scheißhaus ja... joku toinen. Niin teikö sä sillä tuplaassa taas sillä vehkeellä? Joo. No joo. Arkipäivää katsos. Joo, eihän tätä edes saatana kukaan jaksa katsella tämmösen videon, kun toi on ihan normaalia jo sulla. Vittu, taas siellä on peillä joku. Se on nyt se saatanan ilmatorjuntakylpy. Niin on. Saatana, menkää nyt sinne peille! Siinä se näkyy, sä saat se sit. No kun en saa ammuttua. Saan. Siinä on kaksi. Niitä on kaksi. Sen vasemmalla puolella sitten toinen. Koittais ampua sitten. Mä lähdetään siitä vasemmalle. Millä järjellä sä erotat, että siinä vasemmalla on toinen? En tuli merkki aikaisemmin. Kello 12, puoli 12 se kolmio kivi, niin sen kiven takana, niin siinä tuli merkki aikaisemmin, siinä oli vihollinen. Se on toi sama vaan. Tossa nyt se ampui sen oman siitä. Nyt näkyy merkki. Ei vittu mä en näe. Se ottaa nyt sen päin. Just oikeeseen suuntaan. Siinä se jossain on. Pikkusen, ihan milli vasemmalle. Siinä on se kolmio kivi, niin sen kiven takana se on ihan suoraan siinä. Aha. No siksi mä en näe, kun se on just sen kiven takana. Joo. Käännä torni. Nyt pitäis näkeä, se on siinä... suoraan niinku P:lle, ihan suoraan P:lle. Keskipiste P:tä, niin siinä on semmonen... No, miten kävi? Voitettiinko vai hävittiinkö? No. Akoblis. Okei. Okay. Niillä loppu... niillä tiketit loppu niillä.
Hyvä. Laatikko tuli. Alas nyt joku hyvä laatikko. Vittu 14 tankkia, voi morjes. Mä en enää leiki sun kanssa, saatana. Tää on hiekkalaatikolla, kun saatana pikkuvauvana, että on vittu... Leitikin jollain vittu neppareilla, niin sit siihen tulee joku vittu asshole Europass, millä on vittu semmonen... Saatana metrikokoinen rekka, millä se tulee leikkiin siihen hiekkalaatikolle. Eikä. Nyt on saa vaan... Muslimi. Niin. Eikö se ole juutalaisten herkku se? Eikö se ole samaa porukkaa ne? Niin, juutalaiset ja muslimit, ne on ihan samaa jengiä. No. Sano se niille, niin vittu tuli turvaan. Siellä arabit tappelee Israelia vastaan saatte. Mutta samaa porukkaa. Mitä? Mitä? Oli pakko jarruttaa, kun toi vaan veti. Joo. Jos näit. Näin. Meillä on kaikki vastassa. Vittu, nyt on tosi kiinni. Tykistö. Tonne. Ei tässä nyt keretä mitään tykistöön jalan. Kaks C toi, tommonen uudempi malli. On mun mielestä toi on 2-0. Vittu, ja meillä on taas se ranska. Mä en sitä niin hortaa ranska. Että kukaan on tykkää. Ruut ei siellä lattialla ole mitään. Nyt oma paikka. Nukkuma. Ei sirku. Toinen on oma paikka. Sinne niin. Toinen on. Mä suoraan pisteelle. Jouduin toppaan. En päässyt pisteelle. Kauheesti. Tulee artillery fireia. Mihin sä nyt meni? Kuka? Sinä. No. Tänne. Antaan tukea perstille täältä ylhäältä. Don't you know this place? En. Lataan nyt, joo. Two kills already. Siellä on vitusti väkeä. Sä oot nopea. Mä nopea. Jumala sitä väkeä on sitä paljon. Onks siellä se kiven toisella puolella joku? No, ei, kun se talo. Se on ton talon toisella. Aha, okei. Okay. Mä en näe sitä. Jos se tulee sieltä pois, niin mä pystyn siitä ampumaan sitä, mutta... Mä en näe... Mä oon täällä sillä lailla, tuolla... Ei tää ammu läpi tosta talosta. No nyt tuolta tulee jo mäkeä alas joku. Sehän oli tossa ihan vieressä. Se oli käymässä meidän kimppuun tuolta ylhäältä. Aha. Mikähän toi jätkä on tossa? Se on ihan mun eessä tossa. Niin on, mä heti kun se sieltä tulis pilkottaisi johonkin pois, niin mä pääsisin suttaan siihen, mutta se on siihen ison apinapuun vieressä, eikö se? Ei no. Se tulee toinen. Onko se... Niitä on nyt kaksi. Mistä se siinä pääsi tulee? Vittu, mä ajan omaan tykistöön. Älä aja sitä. Kato, houkutellaan sieltä pois, mä taputan sen täältä ylhäältä, jos se tulee. Jos se hyökkää, niin mä taputan sen tästä. Tossa on tossa melko lähellä jo tulossa pari. Miksi sä korjaa tarts? Mua ammustiin tykki. Ei, kun siinä on tossa lähellä on joku kaveri, mikä ampui mun. Mistä ampu? Siis kello 10 susta. 9 ehkä. Saatto olla just... Archeri meni sinne! Se kuolee kohta.
Mä en kyllä viittis tästä vielä liikkua tästä mun paikasta. Ei, tohon voi mennä. Älä mene sinne. Tota täytyis auttaa tota. Mistä sitä ammutaan näissä? Se on sen edessä, se on ihan siinä. Paska tuo on toi. No, toi on pois. No niin. Saaks sitä pistettä vaikka joku toinenkin vielä? Joku on vielä. Ei saa pistettä. Mun vieressä kiven toisella puolella. No. Oma menee siinä. Se on oma. Ei oo. Mut siinä pakko siinä on olla joku vihollinen. Näkyy merkki, siinä on vihollinen. Joo, se on talon takana. Täytyy, se on tossa. No ei oo enää. Nyt otetaan. Nykkääppä. Oho, älä hirveesti peruta. Käppäis nyt vaan, niin mä saisin äijää kyyti. Joo. Artilleryä tulee. Ah, tää peli on jo. Tää peli on ohi. Se oli omari ohi. Koneita on aika paljon. Ota nyt se kyytiin, se helvetin olo sieltä. Nykistöä tulee niin saatanasta. Joo, mutta katsokaa, kun syvällä meidän oma porukka on. Mitä tää loppu tää peli. Mä en saanut, toi merkannu mulle tuota kills. Mä oon tappanut 7-6 on mulla tilillä. Mulla oli äskenkin jo 6. Ei antanut mulle sitä. I'm pretty. Voi vittu, ei antanut sitä. Mulla I'm on 7 kills. Good. Miten se menee? I'm pretty good for a white guy. Se sanoo, että and all the girlies say I'm pretty good for a white guy. Artsi ajattelee itsestään tollain. Enkä ajattele. Ei mun tarvi ajatella sellaista. Se on omasta mielestään sikojen lahja kanoille. Niin mä oonkin, kanat ei vaan ymmärrä sitä. Joo, joo. Ne ei oo sun kanssa niinku... Ne ei oo samaa. Ne ei poniaa sua. Niin. Ahnee siikaa hunkarorin, ahnee siikaa on. Ahnee siikaa hunkarorin. Tää on pikkusen seis tää taistelu. Nyt se antoi sen 7. Kesuun sai. Mä yritin neljättä, niin sulla oli pakko se saada. Oisit sanonut? En sanonut. Että... Toi ampuu mua, kun sitä vitottu. Eikö se oli Artsi? Se oli minä. Kuule sä, saatana. Herohan on niinku lyhennys Herr Oberstista. Ei vaan se on Hero. Hero Berst. Mm. Heavy metal Hero. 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 Silloin kun me ekan kerran ottiin pelaamaan, kysyinkin sulta, että mikä Hero sä oot? No sä kurvasit sinne. Isi kiertää vaan. Täällä on vihollisia sitten. Me mennään tänne. Tää rupes täällä jo
höyhentää vastustajia. Hyvä. Sinne A:lle meni kaksi äijää sitten. Joo. Tästä kuolee tästä mun vierestä nyt näitä omia. Tää, ei perkele, täällä on joku. Kalisää, voi hyvä luoja. H39 tulee suoraan pohjasta sua kohden. Vili. Ha? Mikä tulee? H39, semmonen ranskalainen joku. En mä saanut sitä hajalla. Pohjoisesta, okei. Okay. Juu, se tulee sitä suoraan katua pitkin. Okei. Okay. Se on jo meidän käpilläs. Joo, näköjään tuo alhaalla tulee jo. Oi perse. Luulisin, että pittu puskis pikkusen vahvemmin. Ei vaan puski. Tää on nyt, tää on bad situation. Sähän oot hyvässä paikassa. Sori, mä vein ton kills. No ei se mitään. No mako reitsei kills. Joo, mä muistan just sen, kun sä olit kerran pois. Mä ihan paskoja nää viholliset, ei enää pysty tekemään mitään. Oho, A13 MK1. Oho. Okei. Okei. No voi helvetti. Toi sanota tornin jumi. Aivan paska vihollinen. Niin, vittu, ne on ihan täys saatanan linjastoja, ei tee mitään. Siis harvinaisen väsyneesti noi kyllä hyökkää. Kyllä. Ei osu. Don't hit. Ois on pakko lähteä hyökkään sit. Ai perkele, joku kiersi mut. Kiersi sut, elikkä takaa. Joo. Okei, no nyt ne tulee. Nyt ne tulee. Ai ai ai. They are coming. Joo, nyt tossa.
perkele kun loppu noi hyvät tankit. Kyllä nää harvinaisen lussusti hyökkää. Kyllä. No, voi vittu. Siellä tulee pissi. Mistä se tulee? Sieltä edestä vai? Tossa noin. Se on varmaan sitä niinku ns pääkatua siinä mitä se tulee. Joo. Älä viitti nassuttaa turhaa! Anna tykin vaan laulaa! Kylläpä siellä nyt tulee iskelmä. Joo. Oh. No mitään ei tapahdu. Ingenting. Happens to the piss. Missäkään se pissi on? Where is the piss? No tossa koko ajan tulee merkkiä karttaan, se on ainut mikä ai näkyy. Ai se on toi, joo. Otan nyt saatana! Toi tos. Nyt se meni sinne tota... Nyt se meni sinne tuota reunan taakse piiloon. Well, skiddy pop. Skiddy pop pop. Siellä on vessaleita kauheasti tossa. Siellä menee kovaa vauhtia alle joku. Tohon ei kyllä saa. Se pissi tosiaan tappaa nyt kaikki. Niin tappaa. Ahan damagedia vaan tulee. Joo, en mä saa siihen mitään aikaiseksi. Ja siellä on tommonen toinenkin vehjä paska mikä tappaa sitten. Ei vitun pissiä, mä oon korjauksessa. Mitään ei saa aikaiseksi tähän vehkeeseen. Siellä on kaksi siinä samassa paikassa. Mistä se toinen nyt räiskii? Sen takaa. No, mä sain sen toisen pois, se pissis on edelleen elossa. On sen saatana. Korjais nyt ees tää romun, että voisi jotain tehdäkin. No niin, nyt se kuoli. Hyvä. Mä sain assistin siitä. Olisiko siellä tulossa lisää? En tiedä. Ei ainakaan vielä. Ei niitä kyllä kovin montaa oo enää. Rupeshan ne loppuun, saatana. Ai niin, hei. Mä en oo sulle muistanut Artsi kertoakaan. Mä löysin sen teidän norjalaisen muusiko. No. Tekee aivan uskomattoman hienoa materiaalia. Se niinku tekee kovereita kaikista eri kappaleista. Niin. Mutta tota, se itse vetää, ekaks vetää rummut, sit vetää passoja, kitarat ja
kaksi eri kitaraa ja kaikki mitä muuta ikinä tarviikaan. Ja sit se vielä laulaa päälle, se tekee yksin ihan kaiken. Joo. Sit se vielä sen jälkeen se tekee musiikkivideon siitä. Ja se tekee musiikkivideon editoitteeseen ja se on ihan vitun siisti. Mikäs tän nimi on? Mikä nyt muodotaan? No mitä vittua ei saa hengiltä? Se oli tota joku, mikäs venä nyt, mä muistan sen. Perkele, kun piti sanoa. Se on Frog, mikä joku Frogki se oli? Se oli tota Frog Leap Studios on se. Joo. Firma, tai siis se firma, eli siis se on Leo Moratzi. Joo, joo. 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 Tekee kyllä hyviä videoita. Jumalauta, se on huippu. Mä viime yönä kattelin ei niitä. Siellä on kaikki, hei. Se on aivan huippu äijä. Joo, se on hyvä.